Sähköautojen markkinajohtaja, eli Tesla, otti muutama viikko sitten meikään yhteyttä ja tarjosi alennuskoodia kaikille kanavan tilaajille, joka on, sä saat 5 Teslaa yhden hinnalla. Siis kelaatkaa, te saatte 5 Teslaa yhden hinnalla. Yksi vaikka omaksi kauppakassiksi, yksi matka-autoksi, sitten vaikka kummallekin vanhemmalle yksi Tesla, ja sen viimeisen Tesla voi vaikka parkkeerata ihan naapurin parkkipaikalle ja pitää sitä siinä. Ja mä voin näyttää, miten se hoituu. Pikku hetki. Eli ihan ensimmäisenä me mennään Teslan verkkosivuille. www.tesla.com. Valitaan maa Suomi. Ja sen jälkeen me tietenkin valitaan se auto, mikä me halutaan. No tässä tapauksessa performance totta kai, kyllähän nyt tämmöisen pitää liikahtaa liikennevaloista oikein kunnolla. Sitten väri ja vanteet, värihän on luonnollisesti musta, koska lainatakseni Henry Fordin kuuluisaa lausahdusta, auto voi olla minkä värinen tahansa, kunhan se on musta. Vanteeksi ei tietenkään valita mitään stokkia, vaan kalleimmat tarjolla olevat, no tässä tapauksessa hirveästi valinnanvaraa. On toi ihan perusvanne ja sitten tällaiset 21-tuumaset, niin niiden sitten mentävään. Ja kyllähän me nyt tähän diiliin otetaan myöskin talvirenkaat, koska Etelä-Suomessa ilman niitä pärjää. Sitten sisustaan. Mitähän tästä valitusta? No mennään tällä kertaa kermanvärisään nahkajakkaroille ja tammipuukoristelulla. Morjes! Vielä joku tämmönen lisävaihto autopilottiin, otetaan se kiikku kerran. Halvalla saadaan. Ja viimeisenä maksuvaiheeseen kirjataan omaa nimiä, sukunimiä. Ja nyt tulee se kikka, jolla ne 5 Teslaa saa itsellensä. Tuohon sähköpostiosoitekohtaan kirjataan split@521.fi. Okei, ette te tältä videolta mitään alennuskoodia Teslaan tuu löytämään. Mutta jos sä oot innostunut sijoittamista, niin tää video saattaa olla ehkä sulle. Ja jos teillä on vielä Nordnetissa tiliä, niin tuolta videon kuvauksesta löytyy linkki, jota kautta te pääsette avaamaan semmosen. Mä saan siitä pienen provision, se ei maksa teille mitään, joten te pääsette aloittaa säästämisen ja sijoittamisen, ja mä saan siitä pikkusen palkan vielä. Mutta tää ei ole mitenkään yhteistyössä Nordnetin kanssa tehty tää video, kuitenkaan. Elikkä jokunen aika sitten, käytännössä 11. elokuuta, Tesla julkaisi seuraavanlaisen tiedotteen. Yksi Teslan vanha osake jaetaan 5 osaan. Syy tähän Tesla-osakesplittiin oli esimerkiksi semmonen, että se Teslan osakekurssi oli jo noussut sen verran korkeaksi, että kaikilla ei välttämättä ollut varaa ostaa niitä osakkeita. Ja kun ne osakkeet splitaataan, niin käytännössä se hinta tippuu myöskin alaspäin, joten yhä useampi pääsee ostamaan sitä osaketta. Elikkä osakesplitillä tarkoittaa seuraavaa. Se yksi vanha osake jaetaan useampaa osaa. Splittejä voi olla käytännössä useammanlaisia. Elikkä voi olla, että se yksi osake jaetaan 2 osakkeeseen, 3 osakkeeseen tai vaikka 5 osakkeeseen, niin kuin tässä Teslan tapauksessa. Se yhtiö itse saa päättää se, että kuinka moneen osaan se yksi vanha osake jaetaan. Sitten tämmöisen normiosakesplitin lisäksi voi olla esimerkiksi reversisplittejä, jossa niitä useita osakkeita yhdistetään 1 osakkeeksi. Tämmöisiä nähdään esimerkiksi semmoisessa tilanteessa, kun se yrityksen arvo on laskenut niin paljon, että siitä on tullut käytännössä joku penniosake tai senttiosake, miten se nyt ikinä haluaakaan sanoa. Ja siitä osakkeen hinnasta saadaan tälleen yhdistämällä osakkeita ehkä vähän houkuttelevampi sijoittajien näkökulmasta. No. Mutta mitä sille Tesla-osakkeelle kävikään sen osakesplitin jälkeen? Tai sen ilmoituksen jälkeen? No sehän käytännössä lähti nousuun kuin SpaceX. Jos et tiedä mikä SpaceX on, niin se on Elon Musk, eli Teslan toimitusjohtajan tämmönen toinen pikku projekti. Sen splittitiedotteen julkaisupäivänä, eli 11. päivä elokuuta, Tesla-osakekurssi oli noin $275 kappaleelta. Ja nyt puhutaan siis splitin jälkeisistä hinnoista. Tästä kun vähän kelataan eteenpäin, eli 31. päivään elokuuta, eli siihen päivään, jolloin se splitti tapahtui, niin Teslan kurssi oli noussut semmoiseen vaivaseen $500. Eli se osakekurssi melkein tuplaantui tämän osakesplittitiedotteen jälkeen. Eli taas toisin sanoen ne sijoittajat innostui erittäin erittäin paljon siitä, että se osake jaetaan useampaan osaan. Ja tämän myötä tulevaisuudessa Teslan osaketta saa ostettua halvemmalla.
Ja samoihin aikoihin David the Day Trader julkaisi tämmöisen video. Apple, Split and Tesla. Let me tell you something about split and stocks. Anytime you split stocks, that's a good thing. Because instead of having one stock, you have maybe two stocks, three stocks, four stocks, five, maybe eight stocks. Maybe it's a 10 for one. The bottom line is this. When you get one stock and then they give you two stocks, you get twice as many stocks. So when each stock goes up a dollar, you get two of them. That's simple math. Anytime something splits, that's good. Normaaleissa tilanteissa osakesplitti ei pitäisi vaikuttaa ei mitenkään sen osakkeen arvoon, ellei sen kyseisen yhtiön vaikka tulevaisuuden näkymissä ole tapahtunut muutosta joko positiivisempaan tai negatiivisempaan. Mutta jos kaikki rullaa samalla lailla kuin ennen, ei ole mitään erityistä tiedotetta tullut mistään positiivista vuosikatsauksesta tai siitä, että on tullut isoja tilauksia, niin käytännössä sen splitiin ei pitäisi vaikuttaa yhtään mitenkään se osakkeen arvoon. Elikkä otetaan yksi esimerkki, pikku hetki. Tässä on meillä tuplapatukka. Kuvitellaan, että täällä tuplapatukan tai tämmöisen paketin sisällä olisi yksi kokonainen tupla. Mutta käytännössä me tehdään tälleen. Niin, tässä olisi kyseessä se osakesplitti. Se oli ennen yksi kokonainen tämmöinen tupla. Ja nyt se on jaettu kahteen osaan. Kummassakin näissä on ihan yhtä paljon syötävää kuin ennenkin, eli tämän ei pitäisi vaikuttaa tämän jakamisen yhtään mitenkään siihen arvoon, mitä sinä tai minä sijoittajana ollaan valmiita maksamaan vaikka tästä tuplasta. Eli jos toi patukka maksaa kokonaisenaan 1 euron ja se jaettaisi 2 osaan, niin toisin sanoen sijoittajan ei pitäisi olla valmis maksamaan siitä yhtään enempää kuin se 50 senttiä, mikä on sen tuplan arvo, kun se jaetaan 2. No, kannattaako sitä Teslaa ostaa sitten taas? Ihan hyvä kysymys. Mua itse ainakin pikkasen harmittaa, ettei lähtenyt kokeilemaan onneensa siinä koronadipin pohjilta ja ostanut Teslaa, koska sillä olisi moninkertaistanut omat rahansa. Mutta ne on menneet ja sille ei voi mitään. Tesla on tällä hetkellä kuitenkin markkinajohtaja siinä se omassa kategoriassaan, eli sähköautojen valmistuksessa ja myynnissä. Ja tämä korostui varsinkin siinä vaiheessa, kun se Model 3, eli se halvis auto, tuli myyntiin markkinoille. Kallis autohan se on silti, mutta anyway. Samalla myös se, että kuinka paljon sähköautoja omistetaan, nousee vuosittain ylöspäin. Eli siinä on kasvava trendi kyseessä. Ja Tesla on aika lailla tämän trendin aalloharjalla. Plus Teslalla on älytön hype päällä myöskin. Jengi uskoo Elon Muskin sanoihin ja siihen, että Elon Musk pystyy pelastamaan maailman. Mutta eniten tällä hetkellä myydään sähköautoja Kiinaan. Ja Teslalla löytyy aika kovia kilpailijoita myöskin sieltä Kiinan markkinoilta, joista meillä ei täällä länsimaissa ole edes tietoa. Tai ehkä on tietoa, mutta me ei ainakaan nähdä niitä autoja täällä meidän teille. Esim. Tämä SAIC GM, eli General Motorsin Shanghain yksikön kehittelemä minisähköauto, niin Kiinassa siihen on tullut jo 50 000 ennakkotilausta. Eikä mikään ihme, koska kyseisen auto hinta on $4,000. Jos sitä lähtee vertaamaan esimerkiksi Tesla Model 3, joka on about 40 tonnia, niin jos mun käyttötarkoitus itsellä autolle olisi se, että mä ajan kauppaan, käyn harrastuksissa, silleen, että sillä pystyy sen about 100 kilsaa ajaamaan, niin mä mieluummin ottaisin ton GM 4 tonnin vehkeen, kun maksaisin 40 tonnia Teslasta. Mutta pikkuhiljaa täällä länsimaissakin nämä muut isot automerkit alkaa heräämään tähän sähköautohypeen. Mutta toisaalta, jos kilpailijat tekee tämän näköisiä autoja, niin mä tavallaan ymmärrän, minkä takia jengi haluaa ostaa sen Teslan. Koska eihän toi nyt ole hieno millään tavalla. Mutta toisaalta esimerkiksi Hondan uusi minisähköauto on oikeastaan aika siistin näköinen vehje. Ja semmoisen mä voisin itsekin hankkia, jos mä tarvitsisin autoa. Mutta tosin, mikä ainakin itseltä joskus aika ajoin unohtuu, on se, että Tesla on paljon muutakin kuin pelkkä autoyhtiö. Mä voisin itse ajatella sitä ehkä enemmänkin auto, teknologia ja energiayhtiön hybridinä kuin pelkkänä autoyrityksenä tai yhtiönä.
koska Teslalla on niin paljon muutakin meneillään kuin se pelkästään, että ne tekisi autoja. Mutta sitten Teslan talouspuoleen, mikä on ihan hyvä juttu, niin Teslan liikevaihto on noussut vuosi vuodelta ylöspäin. Mutta kuitenkin ongelmana on pikkusen se, että vaikka se liikevaihto on noussut ylöspäin, niin kuitenkaan liikevoitto ei ole seurannut sitä liikevaihtoa. Eli toisin sanoen lähtökohtaisesti Tesla ei ole tehnyt viime vuosina tai oikeastaan ikinä kunnolla tulosta. Toki positiivista tässä on se, että esimerkiksi viime vuonna niin Tesla teki tulosta vähän, ei paljon, mutta kuitenkin vähän. Ja jos ne pystyisi jatkamaan sitä samaa rataa, niin ehkä nämä nykyiset valuaatit olisi ihan oikeet tai edes jotenkin selitettävissä. Mut sit kuitenkin, kun ruvetaan miettimään, että Tesla on tällä hetkellä pitkälle yli 2 kertaa Toyotan kokoinen yritys markkina-arvoltaan, tai sitten esimerkiksi 5 kertaa Volkswagen Groupin kokoinen yritys markkina-arvoltaan, niin kyllähän se nyt vähän pistää miettimään, että on tää aika hullunkurista, jos se Teslan arvo olisi oikeasti noin korkea. Ja ainakin tolla arvostuksella kaikki sijoittajat tai jotkut sijoittajista todennäköisesti uskoo, että Tesla tulisi tekemään todella, todella, todella paljon tulosta lähiaikoina tai edes jossain vaiheessa tulevaisuudessa. Mutta jos me katsotaan niin monta vuotta taaksepäin, niin on se pitkälti ollut tappiollista se Teslan toiminta. Mutta siellä on onneksi ollut avokätiset rahoittajat mukana tekemässä tätä hommaa. Ja totta kai toivotaan, että Teslan tuloksentekokyky jatkuisi positiivisena, että kaikki tämä hype ei olisi vaan Elon Muskin kultareunuksen maalailua. Ja tämän videon tarkoitus ei missään nimessä ollut antaa minkäänlaista sijoitussuositusta tai vastaavaa, että Teslaa kannattaisi ostaa tai mitään muutakaan. Ja ehkä loppukaneettina voisi sanoa, että jos te sijoitatte Teslaan, niin olkaa varuillaan. Siinä saattaa myöskin polttaa näppinsä aika pahasti. Ja toivotaan, että Tesla pystyy jatkossakin pitämään sen liiketoiminnan voitollisena. Mutta jos sä tykkäsit tästä videosta, paina peukkua ylös, tilaa kanavaa ja nähdään seuraavalla videolla. Moro!